Moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Tämä mun otsis alkaa olemaan aika mahdottoman mittainen. Ei ole viime aikoina ihan hirveästi pystynyt pitämään tätä otsista, koska mä en melkein näe tämän takaa enää mitään. Mulla on tulossa onneksi kampaaja-aika tossa hetkinen. Ja on sinne vielä noin 1,5 viikkoa. Tervetuloa mukaan mun päivään. Ei me aina putkeen täälläkään, Rasse. Sain napattua, kun oli sylissä, niin purkin reunasta kiinni ja kaatanut korvike ja ohet. Onneksi nyt ei aivan kaikki mennyt ja toivottavasti ei mennyt mun purkki rikki. Mutta nämä menee nyt tänne. Annaanko pusuu? Mun täytyy heittää tukka pompulalle ja sitten panta tuohon ja vetää tuo otsis pois, kun se on niin pitkä, että en mä voi pitää sitä nyt. Ja silmälasit piti laittaa päähän, koska Rasmus heräs, niin kerran laittaa piilareita. Nyt meillä on tässä aamun leikkituokio. Tai aamupäivä. Kello on... Tuleeko se poliittoista? Mitä? Joo, hui! Sulo käveli sieltä. Rasmus meni päivän toisille päikkäreille. Se on kyllä jännä tuo Rasmus, niin se on niinku aamuisin aina tosi väsynyt. Niinku nytkin se oli 2 tuntia hereillä aamun ekoista päikkäreistä nyt tähän, niin 2 tuntia. Sitten niinku aivan haukottelee semmoista kitinää. Mut sit se saattaa olla, että se jaksaa valvoa niinku päivällä niin 2:sta sinne, sanotaanko 6:30 ihan hyvin. Että no nämä aamut, milloin se tuntuu, että se on niinku ihan poikki. En tiedä, pitäisi varmaan tietysti nukkua pitempään kuin yleensä, no, 6 aikaan. Joskus saattaa vähän ennen 6 herätä. Me aletaan Kiiankaan kahtoon Ihmeperhettä. Me katsottiin eilen Ihmeperhe 2 tuolta Disney Plusasta. Ja se oli oikeasti tosi hyvä ja hauska. Niin on vähän niinku nurinkurin järjestyksessä nyt katsotaan. Aletaan katsoa nyt 1. Kiia syö mehujäätä. Sitten välipalan aika. Hyvä! Hienosti! Me ollaan alettu Rasmuksenkaan nyt vähän harjoittelee itse syömistä. Rassa syö, mitä sitä nyt on, kreikkalaista jogurttia ja mangososetta. Ja hienosti menee lusikka. Alma ei. Ei Alma. Ota sieltä niin. Tuolta otat ja laita sukku. Sieltä. Hyvä. Laita sukku lusikka. Hyvä. Nam nam. Kuppi tyhjä. Äiti kyllä suurimmaksi osaks laittaa jogurtit suuhun, mutta itse on lämhätty nytte. On lämhätty. Oliko hyvä? Joo, oli hyvä. Siitä se lähtee. Ei ollutkaan vesikuppi siellä. Äiti nosti sen pois. Hienot. Onpa sillä hienot. Muistaaksä, kun me ostettiin nuo viime kesän? Ne oli ihan liian isot. Nyt ne on sopivat. Alma risoo, kun se ei pääse ajan tälle puolelle.
Mihin sä lähit? Hä? Mihin lähit? Vauhti päällä. Jonnekin. Tuu, mennään sisälle. Tuu tänne. Mun täytyisi muuten Rasmukselle varmaan hommata nyt kevääksi joku haalari. Ja sitten varmaan kun ensimmäiset kengätkin pitäisi hommata, niin mielellään kuulee suosituksia, jos sulla on suositella jotain hyvää haalaria ja hyviä ensimmäisiä kevätkenkiä. Niin teikin tuntuu, että on ihan pihalla tästäkin asiasta. Mikä olisi hyvä? Mikä siinä? Mitä? Toukkis vadelmapäärynä. Mikä juoma jää? Juoma jäätä. Kuinkahan monta mehujatskia Kiia on syönyt tässä leikkauksen jälkeen? Tai jäätelö ylipäätänsäkin? Aika monta. Mutta et sä sitä pakettijäätelöä on niin paljon syönyt. Oi, mun olisikin pitänyt muuten laittaa sulle ehkä sitä nyt. Olisi ollut helpompaa pelata korttia. Muuten kivat nämä taulut täällä. Sulle sopisi muuten tosi hyvin tänne huoneeseen, tähän seinään joku väri. Äiti vei melkein kaikki pelit. Mä kohta tipahdan. Niin kiivotti yhden peli, se jakoi itse kortit ja huijas. Sitä ei hyväksy. Mitä sä haet? Oi, että tuo ääni on kyllä niin reppanan kuullut. Miten Kiia on nyt tämä sairaslomapäivä sujuun? Onko ollut kurkku miten kipeä? Vähän. Vähän kipeä, mutta sä oot pystynyt taas vähän sen syömään, mikä on hyvä. Joko ootat, että oot ihan kunnossa? Mm. Mutta oli kiva käydä vähän pihalla tänään kuitenkin. Pikkasen piristy. Jes, kännykkä löytyi. Meinas paniikki iskä. Siksi meinas tuskaa hiki tulla, kun ei löytynyt kännykkä. Kello on varti yli 8 ja täällä katsotaan The Voice of Finland, vai onko se Voice of Finlandia? No, Voicea kuitenkin. Kiiakin on tullut tänne soffalle ja Nella on tuolla lattialla. Ja täällä eläimillä rento meininki. Alma tuossa ja Sulo tuolla. Kiitos muuten. Sain tosi monta kommenttia viime videoon, kun mä kysyin niistä varsiimureista. Niin kyllä siellä moni laittoi sitten Dysonin V11, olisiko ollut, että on ollut kuulemma hyvä, niin täytyy ihan tosissaan nyt alkaa vähän kahtoa ja tutkiin, että semmoinen varsiimuri, semmoinen, missä ei ole johtoa ollenkaan, se on vaan semmoinen, mitä kädessä näin. Mm. Mm. Sunkin helposti imuroja omaa huone. Tänään on ollut vähän tämmöinen väsähtänyt päivä, jotenkin ollut ihan vetoveks, mutta josko taas huomenna vähän pirteemmällä meiningillä. Kiitos todella paljon, että katsoit tän vlogiin ja olit mukana mun päivässä. Nähdään taas. Moikka!